mä oon aika herkkä ihminen ja niin kun visuaaliset asiat kiinnostaa mua ja inspiroi mua. Myös äänet. Et lähinnä mä valitsen sellaiset vahvimmat aiheet, mitkä oikeasti koskettaa mua ja mitä mä haluan maalata. Et ne voi olla pikkasen esittäviä, niissä voi olla niin kuin kukkia tai kasveja. Ja yleensä siellä mä rakennan sellaisen tilan, jonkunlaisen tilan, jossa on syvyyttä, mutta joka tulee myös lähelle. Yleensä rakennan ne sillä tavalla, että mulla on se kontrolli koko ajan. Mä tiedän, mitä mä haluan sanoa, mutta mä annan intuitiolle myös vallan. Mä haluan, että siinä on semmoista rosoa ja voimaa, mutta sitten mä myös haluan niihin herkkyyttä ja sellaista, että niissä on jotain koskettavaa tai jotain sielua, tällaista, että se on niiden yhdistelmä. Ja sitten sellainen tietty utuisuus tai unenomaisuus, niin se on semmoinen, mikä mua on aina kiehtonut, semmoinen pakeneva hetki. Ja teos, joka mielellään avautuu uudestaan ja uudestaan, ja siinä on niin vähän ja niin paljon, että se voi olla oikeastaan mitä vaan. Sitä mä haluaisin tavoitella mun työskentelyllä.